Oispa kertonut sulle ajasta ennen jäätä. Oispa puhunut sulle siitä teatterista, missä aina puhuttiin ruotsia. Joo. Se pitäis olla tässä nyt, jossa meidän jalkojen alla. Tuolla jossain syvällä. Mikä tää on? Näytäs. Joo, tämmöstä mä en oo nähnyt aikoihin. Katsotaanko toimiiks tää? Titanic på vår repertoar. Aldrig! Toimihan se! Isen tekee redan hela esplanaden. 16. mars 2016 mötte vi på hela svensk-finlands kulturliv sin sista katastrof. Svenska teater är förbi. Ja, vi. Jag visste att Titanic var en risk, men jag kunde aldrig föreställa mig vidden av den här katastrofen. Jag kunde aldrig föreställa mig hur stort det här isberget